ja tervetuloa seuraamaan miesten ykköskivisoja tänne liikuntatalolle. Ja tähän ennen ottelun alkua pyydän teitä jälleen katsomaan käsiohjelmia. Mikäli löydät käsiohjelmastasi kuntokeskuksen leiman, voit tulla hakemaan kuntokeskuksen lahjakortin kumipalaa ja ovekkaidettaa. Ja voidaan sun tapioilla. Sieltä löytyy onnittelut. Ja huomioon vieraaksi tähän on saatu, tähän ottelun on saapunut Torikonnat Lapualta. Tervetuloa. Esitellään joukkueen ensin vierasjoukkue Lapua. Numero 4, Tomi Turinen. 5, Pekka Jurmanen. 12, Jussi Salo. 20, Mikko Ylvenkään. Ja 25, Pyky Pyko Pitski. Siellä suoraan aloitusviisikko, 6, Ron Baxby. 7, Henri Jokinen. 9, Emmanuel Jackson. 33, Iida Turunen. Ja 50, Eric Williams. Joukkoita valtavalla, Ahti Turja ja Ville Turja. Ja kotijoukkoja huima. Numero 8, Markus Soita. 12, Pekka Karmonen. 13, Jarmo Oikeen, äärisseudun keskus. 15, Marcel Tiukko. 23, Marko Jansson. Ja 24, Anne Jansson. Kotijoukkojen aloitusviisikko, 6, Tuomas Pietola. 9, Sami Kajanen. 11, Ray Manning. 21, Ray Pickard. Ja 44, Justice Graham. Jos valmentaa Justice Graham. Tänään pelissä mukana myös voivan supermikropojat Eeti Valis, Topi Saurama, Juuso Salmi, Niklas Parkkonen, Iin Antlan, Jouni Arve. Lisäksi joukkueeseen kuuluva Elmer Kutanainen, Kalle Kivinkki, Niko Mikkila, Viljan Saile, Juuso Koskinen, Seeri Närvi, Heidi Perä ja Mille Parme. En ole tuottaja tässä ottelussa Juho Moot ja Lauri Mikkanen. Come on.
Lo que puse con las packs de la creación de la Virgen fue personalizado. Thank you.
Yeah.
Quando sei zitto negli occhi del tuo vivere. La tua maestà. Tua maestà, neanche poi, cazzo più schivale. La tua maestà, senza poi, cazzo più fischia. Mi casco qua nel tamato. Si dà a sentire io per la volta io Fight.
ja tulos täysi. Thank you.
rauhat, kun oli ohi. 50 Kolmonen. Kiitos. Kolme pistettä.
50 Williams I'm gonna run these other niggas, but I'm gonna look like a bus race.
Niin, tulee sitten. No tää ei saa sanoa, että tämä saa.
käytetään tämä. Sitten tuossa on tuo kelausnappi täällä laidassa, nyt laitetaan kelaamaan.
tulee, niin muista vaan luottaa nauttia. Busy man, you need to schedule an appointment. Niggas on their job and they ain't letting you enjoy it. Wake up in the morning, I hop into my foreign. Walk into the building, it's just like a housewarming. Hey, we can do money right a minute. They say we couldn't do it, but we already did it. In my fresh out of it, and my face got kitty. Cause I can't get it, get it. And you didn't take a minute, I can't get it. I'm only about to show you how I do. The crew of it, you are hella, they dedicated to you. You're making my last move, I'm waiting. See, they hate to see you be successful. This song's for you. This song's for you.
kuulla kuulla. Auto katsoi kello. Yeah.
Jason Bexleyin 3 pistettä. Maisa Lepolta kertoo hyväksyttiin ja hänen pelkäpää heittoa. Thank you.
muilla 12 leikkiä. Ja 7. Henri Jäkinen, 3. virhe. Mennään vielä sulkuen, ei sulkuen virhe. Thank you.
31 jälkeen, kun 20-69. Ja tämän ottelun arvonta on suoritettu. Mauste Kakku, Oranssi Arka, Sanja R, numero 10. Kynttilä Lyhty, Vihreä Arka, Sanja R, numero 45. Kynttilä Lyhty, Vihreä Valkomääräinen Arka, Sanja G, numero 56. Otsa Lampu, Oranssi Arka, Sanja R, numero 26. Otsa Lampu, Vihreä Arka, Sanja R, numero 8. Käsin tehnyt joulukoristeet, Vihreä Valkomääräinen Arka, Sanja G, numero 82. Ja konvertiisiä, Oranssi Arka, Sanja R, numero 67. Suomi kiittää kannatuksesta, valkomakoulutusta ja seikasta. Ei kuitenkaan totea, kun minulla oli täällä tilastossa nimet. Yeah.
Fourth personal foul.
sekin on sun alka. I'm sorry.
Thank you.
kunnos. Okay.
kaksi pistettä. Thank you.
sitten kolmas kerran. Yeah.
Kuin 11 oli menossa ensimmäinen kuva kaistumisen kaava. Hei hei. Yeah.
Voima 11, 3, 7, 8. Thank you.
Nöötäisjoukkueena aika lisää. Kotijoukkue Uimasta numero 21 Grey Britannia.